Noniin. Hana. Moni lähti. Messin adressa siellä on tietoa. Kutokin. Ei tiedä, kutokin. Ville menee Riiselmeliin ehtiin. Teetökin tuollaisen asian. No eiköhän Ville sen pasko. Kyllä Ville hoitaa, se saattaa yrityksen kanssa lapsenraistaa. Mä kyllä Riville sanon, että ehkä pro on. No on kumma jos häviäis. No on kyllä todella ihmeellistä. Kyllähän ne aina voi muksessa säännöllä. Hyvä olla, juu. Ei oo pisteitä. Kuva Elias 30 pisteitä. Joo. Oliks kellossa 6 minsaa? Ei, mutta kato siitä. Joo. Niin onko 5 minuutin erää? No. Joo. Tai jos se kohtelu sitä. Niin on. Minuutin päästä lähtee pisteet. Siitä vaan. No. Ja tässä on se tuoli auki, kun oli vielä paljon pisteitä, niin hyvä. Ja heti jatkat kiertoon. Oli ottanut crossband sieltä, mutta... Niin. Ei. Käännään kimppariin. Paljonko pisteisiä? 30 sekkaa. 30 sekkaa on pisteisissä. Laita vaan huuhdista, minkin aikaa. Sen täällä ja Antti puristanut. Ai niin, tuosta ei vaan. No vieläkö se ei? Ei ole. Vittu! Pisteet heti 3 jäljellä. 3 jäljellä. 4 kuukausi loppu. Tuli kaavoitus. Muistakaa heti on pisteet käynnissä, ei saa istua. Niitä tulee niin yhteen, voi istua. Nyt tuli pisteet Ollille siitä. Ei tullut kun ei oo hartiat maassa. Maahan tulee, riittää, ei tarvitse. Se riittää, että saa pyllymään. Eiku niin joo, totta, sori. Tää lähtee. Mene. Päälle. Siitä taistelet sen. Tää pinnata kuulollaan haaste. Päästä siihen päälle. Hyvä. Nyt mä pinnan siihen. 1, 2, 3 tuli ihan pisteellä. Oli töillä. Freima oli koko ajan. Yhden päätöksen kaudella. Just näin. No ei valmiina. Ajata. Antti laita toinen käsi. Kierrä valmiina ottaa selkä. Pysy päällä. Nyt se oli se sikiö. Oli töitä. 1,5 minuuttia jäljellä. Miten voi olla niin kauan? Laita oikein vasen käsi sinne lähemmälle lampiolle ja lähde sitten kiertämään sinne. Yritä vaan saada sitä sen käden siihen. Se on hyvä muuten, kun sä erität sitä. Ei oo teidän vielä. Jatkakaa vaan.
Nyt on minuutti jäljellä. Se moukkaa. Noin. Otas kilviin pois. Se lähtee siltä. Hyvä. Sinne vaan. Pinnasi käden siihen. Oli puolustaja päälle. Oli. Oli päällä puolustajista. 30 sekkaa jäljellä. Käänny, Antti käänny, ei tuu pisteitä. Antti vielä sieltä pakenee koko ajan te korkeutta. 15 sekkaa. Overbrat tässä, lähde tekemään. Vedä siihen Olli. Ai vittu pääsee päälle. Käänny Antti, käänny.